tässä kiinteistöalan viikkokatsaus. Minä olen Marika Sipilä. Ja minä olen Jukka Sire. Suomen kiinteistölehti juhlii tänä vuonna 90-vuotista taivaltaan. Tammikuun numerossa luodaan katsaus historiaan. Kiinteistölehdessä vuosikymmenien saatossa julkaistun aineiston kautta. Varsinainen juhlanumero on kaikille avoin digitaalinen lehti, jonka voit lukea ruudussa näkyvästä osoitteesta. Kiinteistöliiton jäsentalot saavat kiinteistölehden jäsenetuna ilman erillistä maksua. Isännöitsijä, muistathan täyttää ja palauttaa Verohallinnon 102 lomakkeen toinen helmikuuta mennessä. Verohallinto on lähettänyt joulukuussa isännöitsijöille täydennettäväksi esitäytetyn 102 lomakkeen, jolla ilmoitetaan Verohallinnolle tietoja asuntoyhteisöstä ja sen osakkaista. Lomakkeelta saatavat tiedot varmistavat, että huoneistoja koskevat rekisteritiedot ovat oikein. Vastavuoroisesti isännöitsijä näkee Verohallinnon tiedot esitäytetyltä 102 lomakkeelta. Lomake palautetaan taloyhtiön kotikunnan verotoimistoon, vaikka siihen ei tulisi muutoksia ja vaikka yhtiö ei jätä veroilmoitusta. Asunto-osakeyhtiöiden perusparantamisen takauslainan hakuohjeet ja hakemuslomake on julkaistu ARAN-sivuilla. Nämä ovat saatavissa myös kiinteistöliiton taloyhtiö.net-verkkopalvelusta. Yhtiökokous opas avuksi taloyhtiöiden yhtiökokousten onnistumisessa. Kiinteistöliiton julkaisema verkkoopas on maksuton ja kaikkien avoimesti käytettävissä Kiinteistöliiton taloyhtiöinnet verkkopalvelussa. Yhtiökokousopas on tarkoitettu osakkeenomistajille, taloyhtiöiden hallituksille, isännöitsijöille sekä toiminnan tarkastajille. Yhtiökokousoppaasta löytyy vinkkejä ja toimintaohjeita, joista on hyötyä yhtiökokouksissa sekä niihin valmistauduttaessa. Asiatiedon lisäksi opas tarjoaa käytettäväksi myös erilaisia valmiita lomakepohjia ja malleja. Yhtiökokousopas löytyy ruudussa näkyvästä osoitteesta. Olkaa varovaisia ulkona liikkuessanne. Siellä on liukasta.